Golfissa on olemassa sellainen myytti, että meillä on vain yksi swingi, jolla operoidaan erilaisilla mailoilla. Ja nyt oikeastaan pureudutaan siihen, että pitääkö se paikkansa. Ja mulla on nyt tässä valittuna rauta 9 sekä driveri. Ja niin kuin tiedetään, rauta 9 ja driverin lyöntien tarkoitus on hyvin erilainen. Driverilla mä pyrin siihen, että mailan päähän tulee maksiminopeus. Käytetään voimatuotollisesti vipuvarsia hyväksi niin, että me luodaan maksimaalinen mailanpään nopeus tuohon lyöntiin. Sen sijaan lyhyillä raudoilla, kuten esimerkiksi rauta 9, tavoitteena on oikeastaan hallita lyönnin pituutta, joka tulee yleensä siitä, että me kontrolloidaan pallon lentorataa, lennon korkeutta sekä sitä, mitä tapahtuu, kun pallo laskeutuu maahan. Ja rauta 7 nostavemmilla mailoilla on tutkimusten mukaan hyvin oleellinen tekijä myöskin tämä friction, eli mitä tapahtuu osumassa mailan ja pallon välillä. Kämmen kuvaa täällä nyt mailaa ja toinen nyrkki palloa. Ja kun täältä rauta 7 nostavampi maila tulee kohti palloa, siellä on urat sormien välit. Maila tulee kohti palloa. Mitä siinä osumassa tapahtuu on niin, että pallo litistyy ensin tuonne lavan alareunaan, mutta koska mailassa on nostavaa kulmaa, litistyessään se pallo pyrkii nousemaan tuossa lavassa kevyesti ylöspäin ja irtoamaan täältä lavan korkeammasta osasta. Mitä enemmän tätä ylöspäin rullaavaa tai liukuvaa liikettä tapahtuu osumassa, sitä vähemmän tulee spinniä, tulee niin sanottu flyerilyönti, eli pallo lentää korkealle pienellä spinnillä. Me pyritään välttämään tätä liukumista, me pyritään mahdollisimman isoon frictioniin, isoon kitkaan tuossa osumassa niin, että se pallo lähtee mahdollisimman samasta paikasta kuin mihin se on tullut osumaan tultaessa. Silloin meille tulee vähän matalempi lentokaari, pallo lentää hitaasti ja laskeutuu kontrolloidusti niin, että siinä on yksi pomppu ja se tsekkaa siihen paikalle.